Joo, nythän me ollaan siis tekemässä tätä pulsuviikonloppua. Ideana on se, että ollaan tosiaan tää pari päivää ja nyt ollaan matkalla kirjastoon ihan siitä syystä, että kirjastot ei ole auki huomenna eikä yli huomenna ja nyt ne vielä on auki. Ja oikeastaan tämä on ensimmäinen aktiviteetti, mikä meille tuli mieleen ja ehkä parasta sellaista ilmaisena, mitä voi tehdä. Äsken siis saavuttiin Helsingin keskustaan Varustelekasta ja ensimmäiset ostoksetkin on tehty. Mulla on budjetista jo lähtenyt yli puolet. Juho satsas isosti parhaaseen muovikassiin, mitä rahalla saa. Eli R-kioskin muovikassiin ja parit ilmaislehdet tietenkin on hyvä hakea myös samalla. Ja tietenkin meillä on vesipullo. Vesipullokin on löydetty, joten mitään hätää tässä ei pitäisi selviytymisen suhteen olla. Mitkä on ensimmäiset fiilikset? Mulla ainakin on sellaiset, että toisaalta täällä on lämmin. Täällä on hyvä ilma ja siis se, että vähän täällä aika hiljaista nyt jo. Mm. Et kyllä varmaan porukka aika lomafiiliksessä on jo. Et mä mietityttää, että varmaan perjantaina ainakin niin ei täällä varmaan ketään ole, mutta turisteja. Jep, vaatetushan on tietenkin ensimmäinen asia, mikä meistä huomataan. Ja on tässä jo jonkun verran aluksi oli totuttelemista noihin, että koko ajan katseitahan me kerätään täällä aika vahvanpuoleisesti. Mä en kiinnitä huomiota, eikä mua kauheasti kiinnostakaan. Mua vähän aluksi harmitti, mutta ei se kyllä enää. Tähän tottu hyvin nopeasti. Mutta yksi asia kyllä on semmonen, että ollaanko suomalaisen V-lokkailla? Kyllä, yksi asia on vaan semmonen, että mulla on tää alla tää juttu, niin tää ei oo kovin seksikäs, että Juho. Ei tiedä milloin napit hajoo. Sä oot sisältä oikein kaunis. Mutta lähdetään me nyt jatkamaan tästä ensimmäiseen aktiviteettikohteeseen. Pulsa viikonloppu on nyt siis virallisesti meidän osalta alkanut.